Mä tiedän, että tää kuvaa. Huomenta kaikki ihmiset siellä! Mä heräsin vähän aikaa sit. Okei, kello on nyt 1. Mä heräsin 10:30. Peace. Tai siis jee. Jee. Mä ajattelin kuvata vähän niinku semmosen mun aamun, you know, silleen niinku silleen, että juttelemalla. Tehdään mun aamu juttelemalla. Ja kukaan ei kuvaa minua. Oi vitsi mun silmä. Ja haluatteko kuulla vielä toisen asian, mikä mua ärsyttää? Mä tulostin netistä kaikki Tumblr-kuvia. Sitten mä otin sellaisen kuvan, niin kuin, siinä on nainen, joka niin kuin, tupakoi, sillä tulee savususta. Sitten siinä lukee I don't give a shit. Sitten siinä lukee siinä vielä japaniksi tai kiinaksi, en tiedä. Siinä alhaalla, ainakin mä odottaisin niin. Niin. Sitten mä ajattelin miettiä, että toi näyttää tosi oudolta toi kuva. Ja sitten mä katsoin kääntäjästä, koska mä en ollut 100% varma. Niin siihen tulee niinku shit. Mä siis en tehnyt tätä itse, vaan se tuli netistä. Koska mä ajattelin, että koska se on netistä, niin se on kirjoitettu oikein, mutta ei. Niin mä joudin tehdä semmoisella stabilolla tohon yläpuolella niinku koska mä alkoi häiritseä se liikaa. Ja toi i on kirjoitettu pienellä ja iitä ei saa ikinä kirjoittaa pienellä ja mua ärsyttää se. Koska tuossa meni silleen se paljon mustetta ja meillä on musta lopus. Niin mä oon silleen, I don't give a shit, mä laitan sen tonne mun seinälle. Mut mun mielestä toi on tosi hieno, mä tulostin pari kuvaa, siinä on niinku, että okei, mä tarvin silmälasit, koska oikeesti, onko se normaali, että tästä on ehkä 3 metriä tonne seinälle. Se teksti on tyyli tämmöstä, ja mä en näe mitä siinä lukee. Et onko se niinku normaali, tarviiks mä silmälasit, koska mä oon miettinyt, että mä haluan mennä käymään optikolla, koska mulla on koulussakin vaikeuksia nähdä sinne taululle. Mä käyn hakemassa vähän kahvia, koska väsy ja tarvitsen sitä, mutta tämmönen mesi. Pankkari. Mut hei, mä käyn nyt hakkeen vähän. Oikeesti. Arvatko mitä? Mun mikrofonissa on ollut joku vika. Mä oon laittanut se jotenkin väärin, eli tää on mun vika. Mut siis äänet ei oo kuulunut ollenkaan. Voi oikeesti. Musta tuntuu, että mä joudun nyt tehdä aamun silleen, että mä niinku selitän tähän päälle. Koska mä haluan tän videon tubeen. Mun mielestä tää oli tosi hyvä video, minkä mä oon nyt kuvannut tässä. Oikeesti mun tekee mieli itkeä. Siinä nyt on, mun mielestä oli tosi hyvä video. Katsotaanpa nyt tätä. Ala. Kato, näyttää mun mielestä tosi hyvä laatu ja kaikkea, tosi ihana toi tausta. Sit kuunnelkaa, kun mä alan puhumaan.
Nyt se alkoi lagimaan. Tässä mä esittelen mun housuja. Niinku... Oota kohtaa, mua ärsyttää nyt yksi asia. Niinku oikeesti... Mut oikeesti, mulla on... Sinäs... Vitsin mikrofoni. Kattokaa mun kampausta! Äiti on tehnyt itselleen samanlaista, mä sen oh my god, mäkin haluan. Sitten mama teki sen mulle. Tämä aloitin niinku laitoin tän ja sit silleen piti laittaa vähän lakkaakin tuohon tukkaani. Koska minulla on aika liukas pleda. Joulupukki matkaan jo käy. Tää valaistus on niin cool, mut kello on tosi paljon nyt, koska mulla meni tän rageemisen kanssa vähän aikaa. Mutta tota, mä tykkään tästä kampauksesta, mut mun mielestä mä näytän liian juhlavalta ehkä tästä, koska kattokaa mun asua. Tarkennetaanpas tonne tuoliin. Kattokaa. Tuota noin. Huomaatte varmaan, mun kulmakarvat on kasvaneet todella rumasti, joten tota... Mä nypin mun kulmakarvoja. Au, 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 au. Ai, mä nyppäsin mun ihoa. Ai. Mun piti vielä maalata tässä videossa ja tehdä kaikkea kivaa, mut kun ei. Mm-mm. Okei, mä ripustan ton mun maalauksen tonne seinälle. Ui, nyt pelottaa. Se on nätin näköinen. Mutta kiva, kun katsoit tämän videon, joka meni päin. Koska minun huolimattomuuteni mukaan, minun huolimattomuuteni takia kävi vähän huonosti. Mutta kiva, kun katsoit tämän videon, oot rakas. Ja nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian, siis moi moi!